Ei muuta kuin antoisaa iltaa kaikille. Juho Haakko ja Härmähäju. Voi kansaa Suomen maan, väki täällä kulkee varpaillaan. Eikä tiedä kuinka juhlitaan, kunnes minä tempaisen. Kiiteen heitän työn, isätäni oven laudat yön. Hatustani tai on taikayön, sitä minä liidän loistaen. Kun saavun kartanoon, tervetuloa maljat tuotakoon. Sammioista juomat juotakoon, ihan vähän riitä, ei. Lyön jalkaa lattiaan, ja mitä tömät miehet piiloistaan. Pelokkaina käyvät. Jostain lainaa saan, ja elämä on mallissaan. Nauran nauru suu, kapakassa kurjuus unohtuu. Eläessä esteet murskaantuu, patomuuri on vain kynnyspuu. Kun tietä mittailen, hyvää seuraa etsien, valitsen vattuksen. Nautinnat ja humalat, nyt ei kuin taivaan. Technical knockout, ladies and gentlemen, Härmähäju, Juho Haapoja! Kyllä mä oon tosi tyytyväinen, oli hieno alku tälle toivottavasti jatkuvalle yhteistyölle P3 Boxingin kanssa.